Mulla kuuluu Discordin ainakin antia, että täytyy täältä sitä juuri. Meihän nyt helen... Mä otin yhden kynttilän itelle mukaan. Kattokaa sitä keit. Ai niin, mikä se saniti oli? What? Mitä? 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 Mitä just tapahtui? Vilkkuuksen hitaus. Ai vittu vaan kestä. Oikeesti. Oi saatana. Toi on viivi. Are you going to hunt us? Mikä tää tätä? Tää vittu! Tää eventti vai? Mitä tapahtuu? En tii. Jätkä on sisällä ja... Torstin logo. Aika susset. Tästä kuva. No nyt siitä jätä siihen. Ai moi kaveri. Mä otetaan jossain silleen, että ei pysty, että haame hämää. Se ovi tippuu säräämöiltään. Tässä ei muuten mitään järkeä. Se ovi on aika lailla rikki. Se ovi on seinän sisässä. Se on aika lailla rikki se ovi. Kiva se sign. Are you old? Are you young? Where are you? Oh shit! Pistä vaan. Ui, porrikala ja henki lähtee. Lähtee. Ja henki pois. En tiedä, mutta mä olin epäällä. Hänget pänä! Kekk. Hänget kekk tuli. Mä kuolin, hänget män. I break the fool. Onks sulle teille harri mitään niin? Ui saatana! Kuka kuoli? Mitä persit? Hän on saniti varmaan sataa nyt. Niin on. Aha, mä kuolin, hänger mennä! Mä sanoin, että mä otan kuvaa, kun sä kuolet. No kerro. Leuka on tässä. No niin, kiitos tästä. Oli kiva tuntee. Kuka kuoli? Eli se löysi sen ghost roomin, se Antti. Vittu, ai niin, se on nightmare. Kuollaan kaikki tänne. Vittu, on otettu se nightmare. Se on mun tampara. Onko meillä mitään evidenceä vielä? Ei. Ah, no. Huntti. Joku kuoli itse. Miksi ei mitään tapahdu? Hyi, perse. Okay. No, nyt se aloittaa sitten huntti. Oho, vitonen empi. Oho. Elikkä se on paskatyöläishaamu. Kai. Paskatyöläishaamu. Are you here? Are you here? Kenny, kiva sä sain. Ei oo kielestä. Why are you here? Eli tavaraa hakureissuun. Are you here? Oletko paskalla? Oletko sinä paske? Are you here? Are you young? Are you old? Are you near? Are you far? Where are you? Can you give us a sign? Why are you here? Why are you gay? Are you here? Hunt us. Kill us. Do you wanna eat us? As you wish.
Voi vittu, mikä tuuri. Oho. No se aloitti ainakin ihan vitu lähellä sitä kameraa. Rippis. Kyllä tuu tänne. Tulee tänne. Voi vittu. Kuolikko. Mutta se tuli sieltä Thomas Wilsonin huoneesta päin. Mä vien sinne tuon. High Priestess! Oho! Sehän sun vuoro. Mitä kortit on? Siinä alhaalla. The Fool oli High Priestess Berg. Tower. Mä voin näyttää, miten se käytetään. Siinä, niin se ei varmaan sitten. Mikä on taas tämän näköisyys? Aha, sä vedit kortit. Henki lähti. Oi vittu. Hyvin meni. Ei se haittu. No voi pörrösä. Ei voi valittaa, kun se kentän jostain lapsen. Mikä todennäköisesti sami Antista kuvaan, niin... Henki pois. Joo. Aivan. Soi sen toimimasta, se on ollut... Coast event. Ei ollutkaan kuin huntti! Mitä vittua? Vitun creepy coaster event. Joo. Hei, kirjoittaa kirja. Nonne. Varma tapa tunnistaa eventtiä. Hyi vittu. Nyt sä oot, ei tullu. Moi. Hyi. Täällä on krusiipikset. Mitä vittua täällä tapahtuu? Tää kestähän vitun pitkään. Are you close? Are you near? Where are you? Are you here? Are you old? Are you young? Why are you here? What do you want? Do you want to hurt us? Ui saatana. Se mitä mulla on nyt. Kyllä. Tulee oikeesti mikään seinällä pettua. Ui vittu saatana. Tuun pustuttelemaan. Sanity on 64. Kyllä. Mielenterveys pitäis saada laskea alle 25 ja sitten sauhutyöläs tehtävä. Tuu tänne sisälle, niin laskee se mielenterveys. Juu, kun mä otan tätä taskutyöläs lamput, mä näen. Aha. Mikä se huntti vai mikä se on? Huntti. Se tulee ihan vitullu ja se on raiju. Se on raiju. Mutta ei, joo, ei, vitonen tuli nytte. Yes. Se oli viimeinen. Nyt meillä kaikki todistettu. Vittu mä säikin. Tätä mä ois tarjota, tätä on vähän aktiivisempi. Tätä lähtee se pois, kun sä hankata kursiviksi esto tehtyä. Siellä on kaikki ne smudgestikkit tota siellä. What? Meniks se lukkoa jo? Vittaa, vittaa! Nyt on hyvä eventti! Terve! Mitä? Rere, juu, rere. No tulee siihen ilmestymäänkin sitten vielä. Mitä vittua? Mikä tää vai? Orbia vai? Näinkö ihan vaan? Okei. Joo, se kohta.
kivassa sain, are you close, are you near? Aha! No ainakin lähellä se oli. Missä tuli kriisinkin? Hei, koostortti! Paskahussa. Paska se on koostortti, mä tosta kamerasta. Niin käytävällä. Oh, en tiedä, mutta mikä ääni Lauri tuo oli? Okei. Okay. Ei ole totsinen, koska raitti sen ei jätä jalkaisen jälkeen. Ai niin, totta. Mä sanon, että se on Ghost Rightin kieso höynti. Äi! Oho! Vitu on hyvä. Hyi vittu! Eihän saa tulla tänne. Ei se tule. Hyi vittu, mikä movement speed! Mä kuolin. That's everything. Why are you touching yourself? Hei, terve! Se on luuranko. Hyi vittu sen pää vittu vipraa tossa. Mä menin sen ghostin sisälle. Vinkkysen, vinkkysen, heittäsen paskasen. Se on kaikki taulut vuotanut tuo. Kissa, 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 kissa. Vai tuju, hetkäts. Oi saat! Näin, luisuit ohjaamo. Hän meni ikkunasta. Kimme jäi taloiseen. Asun siellä nykyään kummetuksen kanssa. Myöhöt ei millään. Welcome back. I've got some jobs. Sorry, old and are here and far where are you going to give us some error? Are you close? Are you near and far? Why you driving kings? Fuck you, kill yourself. Se käveli ulos se kausti, kata. Näköjäs. Niin käveli. Kaveri karkas. Muluko te? Kauan tässä meni. Welcome back. Like for best enjoy. Minuutti 9 sekuntia. Kuoliks joku? Mihin mä pipaasin? Miten se lenti sen raato? En mä fiisi Time hyppii ruskiksen pään. Eikö se onkin Timoa se haamu? Pikapuu! Kerti se vähän kivistas murru? Pikapuu! Kukkuu! Pikapuu! Se on vähän huono homma. Vittu, se on lähellä! Jätkä ootte niinku ihan syllis. Tää höyryä kai tää huone. Mä olis itseasiassa muuten ton Ghost Orbikin. Ei pystyy vielä, mut siis se on niinku... Tää niinku liikkuvuus on muutettu sille, että sä et niinku pysty niin helposti suoraan juoksemaan läpi. Vai juu räppäätee kikkeliä. Tää huntti vai? Oli.